kyllä se on satanut täällä. Kyllä tuo tuohikin on niin märkää tuossa kuukyleessä. Join. Sivutaskussa. Olisiko se tuolla puolella? Messit siltä puolella. No. Kyllähän nämä palaa tässä. Aamulla lähdettiin, se oli jotakin 22. Ensin oli Vasselijärvi ja sitten Pikku-Vasselijärven eteläpäähän ja siitä tultiin tänne. Mä katsotaan tuota karttaa vielä tuosta tuonne Palolampikoa, mikä se nyt oli. Ja siitä tänne Suolistaipaleen autiotuolle. Se oli valtavaa louhikkua siinä se. Meillähän meni tässä matkallakin meni 10 tuntia. Eilen vaellettiin yhtä soittua. Tultiin tuo semmoinen puolen tunnin taako oli, kun kahvi keitettiin ja otettiin vähän voileipää. No, lintuja nähtiin, telkkäpariskunta ja kuukkeli ja sitten oli joku näitä kahlaajia, mikä hän
mikähän se lie ollut, en mä tuntenut sitä sillä lailla. Ja ukko metsohan siellä pyrähti. Ja Jouni oli näkevinnään sopulinkin yhden siellä. Jälkiä kyllä sillä oli, mutta ei en tiedä mihinkä ne on hävinnyt. No vaellussähän oli erinomainen, pilvinenhän se oli, se oli vaan meille parempikin. Eikö se ole kahvitauko nyt sitten? Joo.
Onko nää tää Saksasta osta? On. Tämä täällä oot huomessa tänne. Aamulla lähdettiin Suolistaapalle autiotuvaluona olevalta teltasta. Emme sinne kämppää eikä siihen kotaan menty yöksi, koska ystäviä olisi ollut niin paljon meitä kiusaamassa, että teltassa oli paljon parempi nukkua. Ja sitten, no siitä talsittiin sitten ja ylitettiin se Kyynelejoki ja sitten ollaan täällä, ei tällä nimiä ole näillä tässä näillä. Kaksi järviä tässä. Mukava kannas tässä välissä on oikein loistava leiripaikka. No eläimiä ei me nähty mitään. Lintuja nähtiin kaksi, ukkometsoja. Ja sitten tuota korppihan me karrotkotti siinä. Jaa siinä kun lähdettiin sieltä. Ja pikku lintuja vähän, mutta muuten ei mitään. Eikä tietenkään ihmisiä ole ketään nähty. Tämä on ollut aika loistava lämmin päivä ja aurinkoinen ja ei tässä ole mitään valittamista. Ei tästä paljon paremmaksi tuo vaellus voi tulla, kun tänään on ollut. Mutta nyt ei tehty niin pitkää päivää kyllä, nyt täytyy vähän antaa palautusta noille jalolle, kun tuntuu, että ne ei ole omat jalatkaan oikein. Kaloja nähtiin siinä. Kyynelijoissa hyppäsi, se oli, en kerennyt katsoa, mutta jokin lohikala, se oli, olisikohan se ollut harjustain. Ja sitten nyt tässä kun ollaan, niin pientä kalanmuokasta on tuossa purossa tässä. Thank you.
on se sillä, se on sillä pohjalla. Tämä. Joo, se. Kolmas päivä on sitten taas ehtoopuolella. Aamulla lähdettiin teltasta 10 kieppeissä ja tultiin tähän pitkä Hammasjärvi. Ja maastohan on ollut kyllä, se on ollut aika vaikeeta, mutta on se ollut kyllä sen arvostakin se on. Lampia järviä on tässä miljoonia, että täällä on kyllä saa kierrellä kaarella ja sitten louhukot on. Se, tämä on melkoista pirun peltoa kyllä tämä. Mutta ei siinä kyllä se ihan mukavasti mennyt. Me koitettiin tuossa vähän narrata muutama heitto, mutta ei sieltä tullut minkäännäköistä elämää tuossa. Tuli aika kova tuuli. Että ja ei, lintuja nähtiin, kuukkeli. Ja yöllä se korppi kävi herättelemässä meitä siellä. Täällä muutama kierroksia teki. Mutta ei kyllä siis aika ankeita on elää, eikä poron porua on nähty vielä täällä ollessa, paitsi silloin kun autolla tultiin, mutta ei yhtään, että en tiedä missä ne on sitten. Ja karhualueellahan me on, täällähän oli ne norjalaiset nähnyt, se oli niin leirille tullut se karhu. Me luettiin sieltä päiväkirjasta siellä Suolistaipaleen autiotuolla. Hän oli siinä ne norjalaiset, jotka oli hukassa jonkin aikaa. No se sae oli viime yönä, että se robotti vettä tuonne melkein 8 aamulla. Sittenhän me hyökättiin, kun se loppui, niin puuron keittoon ja ruvettiin laittelemaan taipaleelle itse. Siinä se päivä on sitten tuhurattu. Thank you.
Thank you.
Niin, neljäs päivä on jo illassa ja aamulla lähdettiin 10 aikaa sieltä pitkään Hammasjärven rannalta teltasta. Ja nyt ollaan tässä Helanteri Kotajärven lähellä olevalla järvellä. Tällä ei taida nimiä. Eli tässä on näitä miljoonia näitä lampia ja maasto oli, se oli vaihtelevaa, oli tuota louhukkua ja pientä nousua jatkuvasti, mutta hirmu mukavaa tulla ja männikkyä ja tulipuutahan tässä on ihan loistavasti. No, elämää ei paljon nähty, ensimmäinen sammakko nähtiin täällä ja lintuja ei tuota, korppihan siellä oli yrittänyt tuohon. Ja vähän tuossa yritettiin kalastaa siinä, muutaman kerran minä heitin, mutta se ne oli kova tuota, tuuli tuossa, ettei se tasannut oikein vastatuuli. Ja niin kirkas aurinko paiste tuossa, että ei me sitä enempää yritettykään. Täytyy jättää vielä seuraavaan päivään, jos eikä meille se nyt niin merkitä mitään, mutta on vähän niin kuin vaihtelua ohjelmaa. Että kiveen merkki. Joo.
on komea. Tule. Säkin. Meidän reitti alkoi sieltä Helanterin Kotajärveen luona olevalta järveltä, teltasta. Ja nyt ollaan tässä Kyynelijoen rannalla leirinytty. Päivä oli aika aurinkoinen. Ei mikään niin hirmu lämmin, mutta ihan loistava vaelluskeli oli. No lintuja nähtiin kaksi kivitaskua ja se oli ilmeisesti naarasteeri, mikä nähtiin. Ja muita ei, siis kyllä hyvin vähän on nähty mitään elämää. Ja, no, kalastettuhan me koitettiin sitten tuossa, kun on tässä oli aikaa, kun oli, eihän meillä mennyt tuolta pari tuntia, kun me käveltiin suunnilleen, ei tainnut sitäkään. No harjushan me saatiin miehen, että tuota, ne on nyt tuossa jo sulamassa meillä. Sisällä nuo kalat ja kaiken lisäksi. Thank you.
päästä tuota... Eikö hittaasti? Niin pitkälle. Hittaasti me valutettiin. Perämoottori murtaa tuon perälaudan. Niin joo. Kuudes vaelluspäivä on sitten ehtoo puolessa. Aamulla lähdettiin sieltä Kyyneljoen varresta teltasta. Ja nyt ollaan tässä Suolistaapaleen autiotuvan maastossa, mutta tosi ei siinä, vaan ollaan tässä hienon Inarijärven viemeellä semmoisessa rannassa, jossa on ennestään jo tässä näköjään muotioitu. Jouni nappasi ennen kuin lähdettiin sieltä niin yhden harrin ja se tuossa sitten jo kypsennettiin ja se on nyt jo paremmissa suissa se. Eläimiä nähtiin sitten 50 poroa. Ja sitten lintu ja kuukkeli parvi tässä kävi, mutta ei ne hyväksynyt mitään meiltä ruokaa. Heitettiin tuohon vähän leipää. Ja sitten tuossa lensi joku pieni kahla ja kun ei minä tuntenut sitä, niin me annettiin mennä sen. Katsotaan sitten kun tuolla lintukirjasta, mikä se. Sehän pitää olla se kirja mukana, mutta kun ei niitä jaksa kaikkia kantaa. Sitten tuossa oli semmoinen tapaus, tuossahan on veneen ylityspaikka, se siinä on niinku rautatie kiskot tuon kannaksen yli. Ja siihen tuli tota 4 hengen porukka, aika iso puuvene. Ja ne tuota rupesi veivaamaan sitä yli, no mehän mentiin katsomaan sitä ihmettä. Ja sittenhän kun ne saatiin se siihen kannakseen yli, niin sillä oli jo 2 tulossa vastaan, siis toiseen suuntaan veneitä. Tässä sattui semmoinen liikenneruuhka tässä erämaassa. En aikaisemmin ei ole ketään nähtykään. Nythän se sitten tuli korjattua. Aurinkokin meinaa ruveta paistamaan taas. Seitsemäs
vaelluspäivä sitten on saatu päätökseen. Aamulla lähdettiin Suolis Taipaleen autiotuvalta tarpomaan Suolisvuonoa myöten niin Palolampelta Pieni Vaasselijärvelle ja siitä koiraan Pieksämäjärven kautta Vuosnao Aivi päällä oli tuo televisiomasto. No siihen se tavallaan päättyi se vaellusreitti. Siitähän me sitten käveltiin tuota tienvartta ja rinkat heitettiin siihen ja sitten 6 kilometriä tarvottiin sitten hakemaan autoa. Ja aika kova päivä oli. Sitten nyt on tässä juhlittu tässä Inaarin kultahuvissa sitten sitä reissun päättämistä. Eläimiä nähtiin, poroja muutamia siellä, joku pieni kahtaaja ja korppi taas olla uurilintu, mitä nähtiin.